All right, eli tota, jos me päästäis sitten ihan sinne vaatekaupalle asti ja mennään katselemaan vähän tosiaan paitaa tonne. Paitaa tonne yhdet hautajaiset tässä tulossa, niin pitäis sinne vähän siistimpää kudetta saada. Sitten mennään vähän sokkarille ostoksille. Eli me tultiin nyt käymään tässä Pohjaheimolla ihan tässä sokkarin kulmilla katselemaan meitsille vähän paitaa. Mallivartalo. Mallivartalo. Näin on. Hei, toi minkä tyyppi? Ihan tommonen perusvalkoinen. Perusvalkoinen. Okei. Okay. Vähän joo. Paitaa. Voit sä kalkkia tonne pois päältä ja katsotaan susta vähän mittoja sitten. No niin. Älä joskus penkkiä. Älä kerro lukuja. Oi jäi, sittenhän me katsotaan äijälle paikkaa. Täältä saa siis aika hyvin niinkö fiksattua näitä vaatteita. Niin. Joo, periaatteessa niin kuin me tehdään sillä, että me voitaisiin tehdä mittapaita sulle. Silloin on vielä vähän enemmän aikaa, mutta silloin sulla just. Muuten meillä löytyy kaikki erikoiskokoja, me voidaan sitten omalla vaatturilla täällä vähän fiksailla. Tota, mä avaan sulle yhden paidan. Joo. Älä pelästy sitä, mitä se tuntuu eka sun päällä. Mä haluan nähdä vaan, miten sun kädet mahtuu sinne. Nähdään, että jos tää riittää niin kuin hyvin, niin se olisi hyvä, että me päästä lähteä pienemmästä rungosta. Joo, ja siis sehän ei tarvi olla ihan semmonen. Koska ei sulle voikaan laittaa, sulla tavallaan tommonen runko syö niin paljon sitä niin, tavallaan niin, se liikkumisessa jo. Mulla totana, niin vaihtelee kuitenkin niin paljon se paino. Kyllä. Eli lähtökohtaisesti tässä oli tää, minkä mä olin nähdä. Eli olkasaumat tulee nyt niin kuin aikalla oikeeseen kohtaan. Plus, että tänne jäi pelivaraa. Joo, se, että sitä ei kannata niin kuin. Aika hei, hyvä lähtökohta. Napittele itse napit kiinni, me katsotaan sen jälkeen sulle vähän tota. Tää oli vaikeeta, mutta odari ja sormet, niin koitin tässä sitten nappisormilla. Näin on. Eli tavallaan niin kuin jatkossa, jos säkin haluat, niin me voidaan tehdä nyt sulle periaatteessa, mä pystyn tästä jo tekemään sulle sen mitoituksen. Niin. Eli sit sulle tulee valmiiksi suoraan paita, mikä on tällä hartialla hialla, me fiksataan sulle valmiiksi vaan hien mitta oikeena. Ja sitten se isoin ongelma on tää. Niin. Me voidaan korjata se täällä, mutta se on aina kiva, kun se tulee valmiina. Aivan. Mut tää niin kun yllättävänkin hyvä. Tämähän on noin niin epäsymmetriselle kaverille. Tehdään ruudut se mikä tahansa, meillä on niin kankaat just valmiina. Tommonen noin, se tulee sulle laatikossa nimi päällä oikealla mitoilla. Minkälainen teillä on yleensä niin kuin aikataulu? Että jos tilataan. Mittapaita on 4-5 viikkoa. Joo. Se on niin kuin normaali setti. Ja samaten mittapuvut noin, niin joo, se on kanssa 4-5 viikkoa. Mullahan on tietenkin se haaste, että tästä kun mennään 2,5 kuukautta niin eteenpäin. Niin. Siis sehän tää on, mutta tehän olette mun parhaita asiakkaita, kun te ostaa niin kuin syyspukuja, kalvipukuja, paidoissa sama homma. Tiedätkö, mä en hirveesti, koska tää on kumminkin sellainen paita, mitä sä pidät housuun sisällä. Niin. Täällä on ihan pikkuin, sitä voisi lyhentää, mutta se ei välttämättä kannata, koska sulla oikeasti, kun tää massa on niin iso. Ja nyt kun sä liikut kaikki näin, niin sä aina nostat tää helpoa. Niin se on ärsyttävä, se lähtee niinku pois. Joo. Jätetään noin, se pysyy sulla hyvin siellä. Kyllä. Mutta tää on oikeesti, niin nyt se on niinku tolla fiksauksella, niin se rupee olemaan niinku sen näköinen, kun se pitää olla. Mahtavaa. Ja tossa on tosiaan niinku jatkoa ajatellen, jos haluaa, niin sitten homma toimii periaatteessa niin kuin näin. Niin. Eli sä katsot täältä, minkälainen kangas on vaan, niin ne tulee sulle hienossa pahvilaatikossa paketissa nimi päällä. Niin, se on niin kuin helppo homma. Joo. Nopeita toimintaa, ei mennyt 10 minuuttia. Tänäänkin olisi saanut, huomenna saa, eli tosi nopealla toimintohjallakin saa näköjään tästä. Hieno. Meillä on helppo, kun meillä on oma vaatturi täällä, niin me hoidetaan. Niin. Jos olisi tarvinnut heti, niin mä olisin vieressä samaa, että se oltaisiin tehty sulle saman tien siitä. Ei saa vähän se. Autan sen sulta. Ensimmäistä kertaa elämässä on semmonen paita, mikä oikeesti saattaa sopiikin hyvin. Joo, kyllä tää rupee nyt näyttää niinku oikein. Hyvä.
Kumpi meistä on? On sulla vähän enemmän. Oh, oot sä isompi kuin mä. Toistaiseksi vielä. Mut sä ihan reenaa koko ajan, niin sitten koska sä meet ohit. Kyllä, ihan tässä heittämällä. Niin. Haluatko nähdä tästä samalla tänne se muoto? Joo, joo. Samaten helmamitta on aavistus, sä oot niin yläpainotteinen niin. Tavallaan, niin helmaa pitää ottaa vähän lyhyemmäksi. Mutta tavallaan niin moni pelkää mittapukua sunkin kokoinen kaveri, että se on ihan mahdoton. Niin. Mutta tää on itse hyvin helppo, että jos me tehtäis tää sulle nyt kokonaan, niin tähän menisi ehkä 20 minuuttia. Okei. Okay. Ja sen jälkeen näitä on sitten kankaata vakkuun perkeleesti. Niin, niin. Palkkaat siitä ja ne tulee samalla lailla sulle sitten niin kuin just mitoilla. Mitä maksaa mittapuku? No sanotaan siis kankaista riippuen. Mutta totta kai on mittapukuja ja sen oikeita mittapukuja. Niin. Eli tommonen niin sanottu perus, mitä nyt noin monet nimeltä mainitsevat tartalot tekee mittapukuja, eli perustuu tehtaiden valmiisiin mittoihin, niin ne on karkeasti jotain 700-800. Mutta sitten kun ne tehdään käsityönä kaikki niinku irtoliinoilla, ihan niin kuin vaatturin puku, joo. Niin Armanin puvut on 1600-2300 sille välille. Mutta ne on niinku kaksi ihan eri asiaa. Niin, jos niin, sä tarvit yhtä kertaa varten, puvun, niin ei välttämättä ole järkeä ostaa 2 tonnin pukua, niin. Mutta jos haluat hienon hyvän puvun, niin sit siinä kannattaa vähän niistä aivan, ostaa. Aivan, kyllä. Mut tää on niinku todella... Trash man. Ja tosiaan niinku kamerallekin, jos pyöräiset selkää näkee, niin tässä näkee kyllä niinku periaatteessa niinku valmiina, että summallinen kaveri ja niinku valmiina on jo hyvin niin. Ilman mitään muutoksia, niin se on jo noin lähellä. Kyllä. Eli siitä saa niinku tosi aivan. Ilman mitään ongelmaa. Sama homma toimii housun kanssa. Eli housu voidaan säätää ihan sentille, reisi, pohje, kaikki leveydet semmoista, mikä tuntuu itsestä niinku hyvältä. Koska mittapuvun ideahan on vielä se, että se ei välttämättä ole se, että mikä on etiketin mukaisesti niinku oikea, vaan se, että mitä se käyttäjä tuntee. Kyllä, joku tykkää kapeasta lahkista, joku leveästä lahkista, niin ei voi sanoa yksilitteisesti, että joku on oikea. Että se pitää olla semmoinen siinä itse viihtyä. Aivan, aivan. Mut toi on niinku kyllä tosi lähtökohtaisesti toi. Kyllä. Housukin sopii hyvin tähän. Kyllä, se on ihan sama setti. Ei muuta kuin baanalla. Kyllä. Hyvä. Hei, thank you. Tää on ihan hyvä tosiaan. Ja varsinkin nimenomaan niin kuin kaikki saliharrastajat, jotka on, niin kuin, ei tarvi olla teikäläisen mitoissa ollenkaan, mutta niin kuin se on monesti tosi ongelmallista. On, niin on. Täällä se homma hoituu suht kohta kivuttomasti. Niin kyllä. Joo, jää. Se pakko Armania olla aina, että voi ei. Muutakin tehdä. Kyllä, kyllä, nimenomaan näin. Aivan. Hei, tuhanne, kiitos. Se oli hieno. Hyvä. Me laitetaan sulle paitakondikseen, se on huomenna valmis, niin saa pois sen kerkin. Mahtavaa. Hyvä. Hieno homma. Noi, eli tossa on niin kuin näette, niin aika nopealla aikataululla pystytään tekemään tämmösiä vähän erilaisille ihmisille näitä vaatteita ja ei ole ihan hirveen kallista tommonen paidan teettäminenkään. Meitsi kyllä suosittelee ensimmäistä kertaa elämässä, niin mulla on semmonen paita, mikä mulla oikeesti sopii päällä, nappipaita siis. Ihan jees, hienoa. Mennään se seuraavaksi tohon sokkarille, käydään hakemaan vähän evästä, niin ei kuolla nälkä. Eli nyt ollaan tässä sokkarilla sokosherkussa. Tää on meitsin vakiokauppa. Tässä on sopivasti nyt silleen, että mulla ei oikeastaan pitkä matka mihinkään. Sali on tossa 50 metrin päässä. Toimisto on 20 metrin päässä. Ja mä asun tossa puolenkilsan päässä. Mä pystyn hoitaa aika helpolla nää kaikki hommat tästä. Pataattia vähän. Pataatti on aina hyvä. Niin, riisiä. Puuroa mulla on. Mulla on aika selkeä kuvio aina, että miten mä liikun tässä. Mä menen samat linjat aina. Samat safkat. Tää on aika simppeliä. Mitä helpommaksi sä teet asiat tietillä, niin se helpompaa se on. Samaa kaavaa koko ajan. Sitten otetaan vähän lihoa seuraavaksi. Terve! Normisetkä! Moro! Moro! Paistelu! Paisti jo siitä. Laita semmonen reilu kilon verran vaikka. Täällä on hyvänä jauhaa ite ton. Se on noin 5% suunnilleen toi. Tää on 10 minuuttia sitä jauhaa. Mitä? 10 minuuttia sitä jauhaa. 10 minuuttia sitä jauhaa. Se on aika tuoretta vielä. Niin, niin. Eli ei oo paljon rasvaa. Saa ihan hyvää tavaraa kokoa. Se on oikein.
Eli pääsääntöisesti mulle tulee protskut niin ruuassa, niin jauhelihasta, sitten me otetaan kalkkunaa tosta vielä. Niillä mennään ja aina oikeastaan sama setti. Kilo tätä ja kilo kalkkunaa, niin siinä on oikeastaan se millä tässä mennään. Sitten ne kalkkunat vielä. Kilo. Joo, suunnilleen. Eikö tuu lautaa? Joo, sisävillä. 200 on. Ei tarvitse nautaa sitä. Ei ole. Kalkkunaa. Onks hevosta? Ei taida oo. Hevosissa filetta on tossa. Aa, mutta ei oo sitä ulkofile. Sitäkin on tuolla takana, mä voin käydä hakemassa. Ei tarvitse, mä ajattelin, että mun näet. Sisäfilettä löytyy, se on tosi meksikolaista, mutta ne kasvattaa sitä siellä. Okei. Okay. Se on siitä parempaa kuin Suomessa sitä ei niinkään. Niin. Joo, se on oikein hyvä. Niin tosiaan dietillä, niin mitä selkeimmät sulla on nämä rutiinit ja kaavat, niin se helpompi pitää jotenkin aina toteuttaa. Kaupassa tulee käveltyä aika lähelle sama rundi aina, niin sitten ei tarvitse miettiä, kun se tietyt pisteessä mennään siihen, että ajatus alkaa karkailemaan. Niin sä otat vaan ne samat tavarat aina ja se on siinä. Hei, thank you. Me mennään näin. Puuroon aina menee kanelia. Ja sitten tarvitaan kanalle. Missä se on? Proiskumaustetta. Mä en hirveesti oikeastaan tällä hetkellä muuta käytäkö. Proiskumaustetta, kanelia, suolaa, sit vähän makeutusainetta, pippuri. Mä pärjään niillä. Aikaisemmin on tullut aika paljon läträttyä näiden mausteiden kanssa. Pitää olla siliä ja kaikkea. Mutta nyt se ei niin jotenkin tunnu tarpeellista tollakaan. Mennään näin. Mitäs tästä nyt on tota? Olisi tässä 3,5 viikkoa noin ekoon. Jyväskylään. Kiitos. Palataan. Ollaan yhteyksissä. Palataan. Yes. Limppari. Toiset ei tykkää käyttää näitä makeutusaineita ollenkaan, mutta mun mielestä silloin kun mennään pienissä määrissä, niin en mä oon itestä ainakaan kokenut hirveän niin kuin vaikeaksi tai haitalliseksi siinä mielessä, että jotain hyvääkin on ihan mukava saada suuhun välillä, niin toi limsa menee hyvin. Aina joko Sevenappia tai sitten Pepsi Maxia, ne on meitsin lempparit. Nyt mennään hakemaan vähän maitotuotteita ja munia. Munahommia, munia menee aika reippaastikin tässä. Mä oon nyt pikkuhiljaa ala oppia, että mä aina pikkusen tsekkailen, että munat on kunnossa siellä. Ei tuu ihan hirveitä määrää rikkinäisiä munia, niin ne ärsyttää sit, kun ne on siellä levällään. Täällä on yksi hajalla. No. Ja tosiaan, niin mä syön aina näitä enkä sitä valmista valkuaista, kun vaikka mä heitänkin sit suurimman osan keltoista pois, mutta mä tykkään, että tää maistuu vaan paremmalle. Toki sä joudut ne erottelee itse, mutta se on mun mielestä pieni vaiva siihen, että se ruoka maistuu pikkusen paremmin. Ihan samasta syystä mä otan täältä aina tuoreena noi lihat, koska mä tykkään, että silloin kun nämä elämän pienet ilot on tässä syömisessä, niin se on ihan mukavaa, että se safka maistuu silloin hyvältä ja se on laadukasta. Jes, sitten vähän rajuustoja. Ja sitten raahkaa vielä, mutta on purinut. Joo. Täällä olisi, jos sais, niin aika laajat nämä leipävalikoimat. Sattuneessa syystä niitä ei nyt hirveästi tule tässä syötyä. Hiilarit on pääasiassa tuota riisiä ja riisiä, patattia ja pastaa. Niin ei ole sitä leipää tässä vaan. Ja iltapalaksi mulla on yleensä ollut aina tapana ottaa tästä pikkusen näitä vaniljaviinereitä, mutta kerta ne kuvaa tänne, emme tänään niitä ole. Otetaan ne sitten vähän myöhemmin. Kiitos.
Rahka on ihan puhas iltapala, mä en syö sitä muussa välissä. Hermannihan on se kaikista suosituin, mutta lähetään on niinku kunnon podarin rahkaa on tää. Rainbow maustamaton. Tää on vähän semmoista kovempaa, niin saa niinku enemmän suutuntumaakin siihen. Sit vaan enää kasviksia marjoja ja sit ollaan ready. Marjahommia. Vähän mustikkaa ja sitten. Tää on ihan totana niin. Mä en oo ikinä ollut hirveästi mikään vadelmien ystävä, mutta tuo vaimoke mut niitä on opettanut syömään, niin mennään sitten. Maistuu ihan yllättävän hyvälle, saa vähän vaihtelua tuohon rahkaan. Sit vaan enää totana niin pikkusen kasviksia täällä. Almondi keikkejä. Ja jäätelöitä. Nää on aina tämmösiä pahimpia paikkoja, kun sä joudut kulkemaan näitten ohi. Mutta kasvattaa mielenlujuutta. Nyt mennään kassalle. Katsotaan. Itseasiassa tuli aika vähänkin loppupeleissä nyt ostoksia. Aika hyvin on tuota tavaraa. Ei pitäisi ihan hirveitä maksaa. Bonusta. Aika perushintana. Ton verran menee aina suunnilleen. Lihat on se, mikä niin kuin sen itse tekee. Jes, hyvä. Kiitos paljon. Kiitos, noin. Jes, hyvä. Lihoihin menee niitä rahaa aina, mutta tuota, laadusta kannattaa välillä vähän maksaakin. Ja kun ei tässä oikeastaan muuta ei tehdä kuin syödä, niin pistetään sit sinne. Jossain vaiheessa tuun tekee semmoset, mitä syödään vähän halvemmalla video, niin laitetaan siihen sit vähän edukkaampia vaihtoehtoja, mutta tälleen mä itse syön. Bodarithan ei sitten tunnetusti käytä portaita, että aina kun mahdollista, niin kuljetaan hissillä, niin ei tule liikaa kulutusta. Mitä? Mitä? Voimannostajia. Ei kun podareita. Podareita. Mitä ketiin? Häh? Ketiin. Mitä että? Mitä ketiin? Penkkiä. Mitä penkkiä? 10 rahaa tulee. No niin, hyvä. Vähän liikki. Temppiä. Podareita. Kyllä. Enkä syö liikaa steroideja. Vittu se syö. Sanotaan kun. Missä pesä ootte? Häh? Missä pesä ootte? Täällä Tampereella. Mä Tampereelta. No niin. Natural. Tampereella. Hyvä. Onko te? Häh? Onko se Tampereella vai? Joo. Vittu. Semmonen välikevennys tähän. Saatiin vähän ammattilaisten mielipiteitäkin asiaa. No joo, aina hyvin. En niitä aina jaksa kuunnella, mutta... Mutta tota niin... Mikäs siinä? Tää on tosiaan ihan mukava kauppa tää sokkari, että tässä tota... Mukava henkilökunta aina. Itse olen ainakin ollut tyytyväinen tuohon palveluun. Ja tää on tässä lähellä. Eli nyt mennään käymään tuossa meidän Fitfarmin toimistolla. Morjestaan vähän bullia ja pikkasen hieroon tätä roppaa auki. Näin. Eli nyt ollaan Fitfarmin toimistolla. Meidän päämajassa niin sanotusti. Tällä olisiko pulli paikalla. Ja hei muuten. Uusi bodilehti. Kaupoissa just. Täältähän löytyy tota... Myös meikäläinen. Eli käykää hake. Noora! Vilkastaa vähän tätä meidän officea ja katsellaan, ketä täällä on paikalla. Pulli ei ollut nyt vielä tässä, mutta odotellaan sitä. Siikataan siinä odotellessa vähän, miltä näyttää. Eli. Täältä löytyy meidän toimiston tytö. Ja. Sini on aina syömässä näköjään. Mitäs siellä lautasella on?
Vihanneksia. Vihanneksia? Missä kaikki protskut on? Ne on syöty jo. No niin, nälkäinen nainen. Eli Sini, Milla ja Heli painaa täällä hirveitä kyytiä duunia. Nyt alkoi just uusi superdietti, niin hommia piisaa. Ja mitäs tässä muuten? Cross-trainingi alkoi ja... Ja endurance. Ja endurance. Eli kaikki samaan aikaan. Hommia riittää täällä päässä ihan kiitettävästi. Tsekataan toi naapuri. Täällä on sitten taas meidän herrasväkeä. Viitasalan Tomppa. Moro. Hoitelee. Kerro vähän mitä sä hoitit. No yritetään tätä liiketoimintaa täällä nyt sitten pitää kurissa. Antaa palautetta. Haukkuu liittyy niin, meille ja tällaista. Kauhean innoittava ihminen. Kyllä kyllä. Ja Pete sitten tekee taas noita nettipuolen hommia, eli sivustoa ja vastaalet niistä. Kaikkea, mikä liikkuu bitin avulla, eli kaikkea bittitekniikkaa. Niin. Tämmönen. Hyvä. Mennään tsekkaan tuon toinen päivä. Meillä on ihan hyvät tilat tässä, hienot puitteet. Jokunen pyttykin on näköjään tullut tänne. Järin taitaa olla suuri osa. Eiköhän sinne meitsinkin pokaaleita jossain vaiheessa saa laittaa, jahka tulee kunnollisesti. Tästä löytyy meidän valmentajien huone. Foppa Pappa ja Korpeisen Mikko. Kumpikaan ei ole paikalla tietenkään. Sieltä. Sitten on ihan tällainen neukkari. Neuvottelutila, missä on kaikki pelit ja vehkeet. Pystytään täällä pitää kaikki nykyisiä neuvotteluita. Ja sitten tietenkin, katsotaan kuinka siistiä täällä on. Täällähän on siivottu. Eli sitten löytyy tietenkin meidän keittiö. Pystytään tekemään täällä evästä, jos tarvii. Saadaan safkat kylmään ja niin poispäin. Enemmähän tää on niinku toimiston tyyppeillä käytöstä. Meillä on itsellä Wolfilla siinä hyvin jääkaappi, missä me sitten jotka siellä pääsivät tehdään duunia, niin pidetään omat eväät, mutta tänne saa sitten hätävaraa tuotua, jos ei jaksa kotona käyttää ja asuu kauempana, niin pystyy täällä käydä sitten syömässä välillä. Sitten meillä löytyy tietenkin tästä vielä lihashuolta. Räsäsen Jukka, siellä on nuo asiakas ja kohta on sitten meikäläisen vuoro astua sinne kidutettavaksi. Ootellaan, niin jos se pulli tulisi kohta, niin päästään vähän sitä kiduttaa tässä välissä. Alright. Sitten aletaan huoltaa kujan poikaa, eli Räsäsen Jukka löytyy tästä meiltä farmilta kanssa. Eli meillä on aika niin kuin kattavasti täällä tätä henkilökuntaa, joka alaa periaatteessa löytyy. Sulla on fyssaria. Joo, fysioterapeutin paperit ja urheilujärven paperit löytyy taustalta koululaisesta. Ja sittenkin pitkää poraustaustaa kanssa. Ja lappalainen, jumalauta, tärkeitä. Kyllä. Eli samaa merta. Silloin homma toimii näin. Me vedetään, otetaan tuo selkä tämän. Eli mä käyn nyt Jukalla suunnilleen kerran viikossa. Nyt on tullut vähän tiheämpäänkin oltua tässä. Onks viimeinen viikko niin kolmesta? Kolme kertaa joo. Että välillä tulee vähän enemmän, mutta pääsäänkö sitten kerran viikkoon koittaa ottaa. Tällöin dietillä sitten vähän enemmän ihan sen mukaan oikeastaan, että miten on tarvetta. Ja se tahtoo olla vähän siinä, että kun on runkoa, niin sitten me ei kerralla hirveästi saada tehtyäkään, kun sitä on sitä jumia vähän joka puolella. Niin joo. Sen takia tulee... Kyllä, pinta-alaa vähän keskimääräistä enemmän. Mm. Että ihan niin kuin tunnissa ei koko roppaa veitä läpi. Joo. Hyvä. Ei varmaan ole muuta. Joo, kurkataan killestä vähän mitä tämän päivän kondis näyttää. Killestänä hyvin huomaa, että onko mikä vaihe käynnistä, koska on tankkauspäivä ollut ja kuinka pitkään ollaan veetty vähemmillä hiireillä, minkästä reeniä on taustalla. Että hokasaan, että jos on kova päivä on takana tankkauspäivä ollut, niin näkyy aina hyvin minkä tuntuista kaveri on. Offikunnalla varsinkin huomattiin, että se oli välillä semmoista kiveä niin kuin murjoisia.
toisinaan sitä taas on hyvinkin, pehmeitä kaveria, että koettu sitten sitä myöten aina tehdä vähän muutoksia käsittelyssäkin, että miten, mitä tarvitaan ja mitä vaaditaan, että saadaan se pysymään siinä pehmeämpänä se mies. Skillo ja tankkaus, sulla tankkauspäivä nyt sunnuntaina, joo. Mitä se vaara näytti? Mitä? Mitä vaara näytti tankkauksessa? 2 kiloa nosti vaan, että nyt on ihan hyvin. Joo. Koko ajan niin tuntuu, että tähän olisi toka tankkaus. Joo. Ja aina vaan se vaan niin toimii paremmin siihen. Että tänään, mitä nyt on, keskiviikko, mulla on painoa lämpänä kuin aikaisin. Joo. Että 2 päivässä lähtien. Lähtee aina, joo. Tosi nopeet. Mikä se massa nyt on? Siinä se on jossain olisiko se ollut 106 tienoilla tällä hetkellä? Joo. Muistaakseni oli aamuista luokkaa. Oliko se Teemu, kun se huikkasi vai puolukka salin puolella, että nähdään, jos se on sunnuntaina, että on ollut kovan näköinen kuntoluukko ja tankkaus, että mainittiin erikseen vaan, että Killa oli sen tankkauspäivä, kun näytti vähän astaverran kovemmalta. Että kyllähän se aika hyvin vaikuttaa. Joo. Ja ennen se on aina tehnyt sitä, että mulla veti tosi nesteiseksi kropan. Mutta nyt mä uskon, että toi, että mulla on hiilari koko ajan mukana, niin se auttaa siihen, että se kroppa on tottunut siihen hiilariin, niin se ei vedä sitä semmoista pöhöä siihen. Kyllä. Vaan se imasee sen just sinne oikeaan paikkaan. Kyllä, koko ajan on ne ensyymit mukana niin, mitkä sitä hiilaria sen kuljettaa. Että ei vedä mihinkään muihin varaan niin. Kyllä. Ja tietenkin ehkä silleen, että nyt joka kerta oppinut tekemään fiksummin sen tankkauksen, että mä tiedän aika hyvin, että mitä ruoka-aineita mä otan niin, mihinkäkin väliin, että se vetäisee sen just tuonne lihakseen sitten. Kyllä. Ainahan sitä vettä vähän kertyä, pitää kertyäkin, mutta pääsääntöisesti kuitenkin saa imettyä se aika hyvin tuonne sisällä. Joo. Mä tosiaan Killen kanssa pikkuinen tuossa projekteja käy offinakaan läpi tuon Killen pyynnöstä näitä kehittämiskohteita selkää ja vähän käsihommia. Ollaan revitty kovastikin näitä kaavarakenteita, lihasrakenteita auki. Ja sitten vaan kovaa reenaamaan jälkeen, kun saa vähän lihasta turpoamaan ja hyvin se on homma kaveri pelittänyt kyllä, että on mukavasti selkä on levinnyt ja vähän tullut käsinkin muukkuraa lisää, että se revitään vähän latissimuksen alempia kalvoosia, niin kyllä saa pikkusen joustavaisemmaksi. Hyvin tämä kille yleensä kestää, että joskus alkuvaiheessa oltiin taas vähän hirvistellä siellä, mutta nykyään se vaan naureskelee, että paina kovempaa. Että. Joo, tämähän on rentouttavaa kuitenkin. Joo. Tärkeintä on se, että tuntuu mukavalta. Joo. On semmoinen motto. Hierotahan ei saa sattua missään myös. Hierontakaan PT-reeni, niin ne molempia pitää olla mukavia. Kyllä. Rentouttavia. Todellakin. Kyllä. Tosissaan, jos ei se hieronta missään tunnu, niin ei sitten kyllä mitään hyötyykään sitten ole. Nää sitä mieltä mä oon. Kyllä me Killenkaan ollaan hokastoon, että se perinteinen hierontekki on palauttavan toimenpiteensä, niin on hyvä. Ja käydä vähän lähtökiinnityskohtia läpi, niin saadaan treenissä ehkä vähän sitä jännealuetta rentoutumaksi. Saataan sitä vihatsaa kunnon elastisemmaksi, niin kuin se vaatii se liikkeen kanssa käsittely, ettei pelkästään sitä painiskelua lihaksen suunnan mukaan. Että vähän poikittaisia otteita ja samalla tosiaan vähän aktiivista liikuttelua, niin kuin se paremmin toimii. Huh, semmonen epistola. Paketti kasassa. Selkeä vähän aukastu. Kyllä. Miltä se tuntuu? Pehmeältä. Hyvältä.
Tuossa näkee niin huikkasen aluksi, että koko tankkaustalla näkyy kyllä lähes väistämättä sitä, että saman tien, että se lasten tuntusta ja pehmeä tuntusta homma toimii hyvin. Kyllä. Hyvin liikkuu, hyvin toimii. Tästä jatketaan viikoittain. Aina vähän riippuu sitten, että mikä alue tuntuu semmoiselta, että sitä tarvii ottaa. Kyllä, kyllä. Ja sen mukaan. Mikä se voimakkaiden rasittuu, niin. Mitä reiskailtaa. Niin. Tarvitaan eniten, niin kyllä. Hyvä, hieno. Nyt lähdetään tallustelemaan sitten kotia kohti. Ripeämmin otti kassien kanssa. Ei ole meikäläisen lempipuuhaa mikään kassien kantaminen. Mutta kerran näinkin.